Morjesta, morjesta ja hei. Tervetuloa Puujalkakornerin kanavalle. Tästä alkaa enkku tunnit teille. Katsotaan nyt sitten. Aloitetaan ensin ihan perusteilla ja mennään sitten kieliopissa niin sanotusti eteenpäin. Tarkoitus on käydä yleispresenssiä ensiksi läpi. Eli käydään presenssi, yleispresenssi ja sitten kestopresenssi. Ja sen jälkeen käydään kielioppiasioita, imperfekti, perfekti ja plusson perfekti. Ja sitten vielä passiivi, aktiivi ja konditionaaliasioita. Eli paljon tulee asioita. Ja mä toivonkin, että ei mitään kärsivällästi vaan, ei pidetä ihan tuntia, vaan pidetään semmoinen pieni noin 10 minuutin oppitunti aina kerrallaan. Mutta nyt mennään tähän yleispresenssiin, eli niin sanottu verbin perusmuoto, jos tälleen sanottaisiin. Juu, mutta mennään taululle katselemaan vähän, että mitä se presenssi oikein on. Yleispresenssi. Alright. Ja sitten mun pitää vielä sanoa se, että täältä voi kuulua ääniä taustalta, koska talossa on elämää. Ja ne, jotka seuraa mua, niin tietää, että mulla on pari lasta ja he on kyllä jo sängyssä. No niin, ei mitään. Mennään taululle ja käydään vähän asioita läpi. Alright. Eli presenssi. Niin kuin verbin perusmuoto käytetään, kun puhutaan yleispresenssistä. Eli verbin perusmuoto. Juosta, kävellä, juoda, seisoa, tanssia. Eli se perusmuoto englannin kielessä. Ja tässä on mulla muutama esimerkki, jonka kautta voi jo lähteä opettelemaan tätä presenssiä. Eli go, mennä, eat, syödä, walk, kävellä, stand, seisoa. Ja muutaman verbin otin sitten noihin esimerkkilauseisiin. Ja esimerkkilauseet on tosi hyviä silloin, kun opiskellaan kieliä. Eli esimerkkilauseiden kautta voi lähteä aina rakentamaan sitä tavallaan sitä omaa tietämystä sitä kielestä. Eli tuo lauseen rakentaminen, niin se on semmoinen asia, mitä täytyy aina opetella. Eli lauseessa on subjekti, eli se tekijä. Lauseessa on predikaatti, eli se verbi. Lauseessa on objekti, eli se tekemisen kohde. Ja sitten on aikamääreet ja paikat. Eli milloin tapahtuu, missä tapahtuu. Ja semmoinen hyvä muistisääntö on, kun spotpa sille lauseen rakentamiselle. Mutta perus presenssissä niin voidaan lähteä vaikka katsomaan, että I like coffee. Minä tykkään kahvista. Eli se tarkoittaa, että se on faktaa. Minä tykkään kahvista. Se ei tapahdu millään mitenkään tässä hetkessä, että niin kuin mulla olisi kahvia tässä jotenkin tai mitään muuta. Vaan se on semmoinen fakta, että minä tykkään kahvista. Sinä tykkäät kahvista. Sä tykkäät teestä. Semmoinen perusfakta. Ja se kuvaa just tätä yleispresenssiä. Sitten I drink coffee every morning. Eli siellä on minä, I, subjekti, drink coffee every morning. Eli minä juon kahvia joka aamu. I drink coffee every morning. Eli lauseen, kun lausetta tehdään, niin siellä on se subjekti, S, eli se tekijä, predikaatti, verbi, eli predikaatiksi sanotaan verbi ja drink, tekemisen kohde, objektiivi, objekti, spot, ja every morning, niin milloin, niin tapa, aika, paikka, niin täällä on se aika. Sitten.
subjekti, predikaatti, objekti ja aika. Every morning, eli milloin? Joka aamu. Eli tässä on niinku perus tämmönen presenssilause. I drink coffee every morning. Sitten kun puhutaan toisesta ihmisestä, niin you walk to school every day. Eli siellä on taas se tekijä. Sitten siellä on se verbi. Sitten on verbin kohde, on koulu. Ja milloin, aika, määrä, every day. You walk to school every morning. Tai every day. Sitten, kun puhutaan jostakin muusta kuin minusta tai sinusta, puhutaan hänestä, niin silloin siihen tulee yksikön kolmannessa, niin siihen tulee s-pääte siihen verbin perusosaan. Walks, eats. She walks, she drinks, she likes. Joo, eli yksikön kolmannessa persoonassa, niin tosiaan se s on siellä. Ja jos ajatellaan, että puhutaan presenssistä, niin että se on niinku semmoista joko normaalia, tai sitten se on semmoista, että se ei tapahdu kuin tosi harvoin, tai sitten se tapahtuu aika usein, niin silloin käytetään noita erilaisia ajanmääreitä. Eli tuolla on erilaisia ajanmääreitä: always, everyday, often, sometimes. Aina, always, everyday, joka päivä, often, usein, sometimes, joskus. Eli niitä voi sitten laittaa tuonne, kun lausetta rakentaa. I drink coffee every morning. I always drink coffee. Eli voi laittaa I always drink coffee every morning. I drink coffee every morning. I drink coffee sometimes. Eli sitä voi laittaa, käyttää erilaisia ajanmääreitä sit siellä, kun ilmaistaan. Pieniä semmosia muistisääntöjä, niin voi ajatella, että esimerkiksi voi ajatella, että jos mikä se presenssi on tai mitä, niin esimerkiksi voi sanoa, että the sun rises in the east. Vaikka the sun rises in the east. Eli siellä on verbi rise. Ja sitten on s, yksikön kolmas. Kun puhutaan jostain muusta kuin itsestä tai sinusta. Niin. The sun rises in the east. Ja sama täällä puhutaan esimerkiksi ajasta. Niin voidaan sanoa, time never stops. Time never stops. Niin sielläkin on verbissä s. Ja time never, aika ei koskaan pysähdy. Aurinko nousee idästä. Okei. Ja sit vielä toi kysymys. Elikkä miten kun kysytään, niin silloin käytetään apuverbiä do. Ja kolmannessa, yksikön kolmannessa does. Silloin kun puhutaan hänestä. Niin do you like, do you drink, does he like, does she like. Ja silloin siihen verbiin ei tule s:ää. Tässä on semmoinen pieni poikkeus, kun se kysymys alkaa does. Niin silloin siihen ei tule s:ää, se yksikön kolmat. Does Johnny drink? Do you like? Ja niin edelleen, niin edelleen. Eli pistetään nopeasti tämä yhteen. Eli presence, aikamuoto, niin sanotusti perusmuoto verbistä, go, eat, walk, stand, käytetään lauseessa I drink coffee every morning. Ja lauseen rakentamisessa oli semmoinen, että siinä on se subjekti, predikaatti, objekti ja ajanmääre ja myös paikan määrä. Okei, kiitos katsomisesta. Sitten seuraavaksi on presenssin jälkeen niin se kestomuoto, eli kestopresenssi ja
tarkoittaa sitä, että mitä tapahtuu tällä hetkellä. Eli käydään sitten seuraavalla videolla sitä lävitse. Okei, kiitos katsomisesta. Tykkää, kommentoi ja tilaa kanava ja katso kanavan muita videoita myös. Ja tosiaan tämä on nytten puujalkakornerin enkun tunti, niin sanotusti. Okei, seuraavaan enkun tuntiin. Moi moi!